Joo, morjesta taas. Tänäänpä nyt ei mitään merkillisiä. Oma hiappi kärryy tuossa hiukan laiteluksilla olisi tarvettakin tuolla. Eilen yhden letkun tuolla, paluuletku tuolta puomi yläpäästä vaihdoin ja vähän öljyä kattelin ja tukitassuista hiukan lyhentelin, kun täällä olisi tässä lähiaikoina vähän käyttöäkin tuolla torppatyömaalla. Niin piti pikkuhuoltoa tehdä siihen sitten että saa siellä puuhasteltua. Hiappi on vuosimalli 68 ja joku mersun kuorikin alusta vetävä tietenkin, veto toimii ja osuu parillakin vaihteella toi kasevoimanot on kanssa, vaikka ei ajo olekaan ajovoimanot on, niin oliko se niin, että ykkönen tonni perällä ja joku vaihde ja kakkonen 540 ulosoton. Kuitenkin pari pykälää osuu kohdalle. Niin ja sitten mä muistan, onko tuossa ollut missään vaiheessa juttuun puhetta tuommoisesta verikutsoonista. Niin siihen tässä päivänä yhtenä tuli vähän pakettia. Pakettia, se on täällä hallin kylmää puolella. Tämmönen puuvanerilaatikko. Vapormatic Short Motor. Että niin kuin täällä olisi tämmönen kokkara. Mikä pitäisi tuohon perkussooniin vaihtaa. Kansi ja apulaitteet kaikki vanhasta. Ja tuolla on jakopään tiivistesetti tuo noin, mitä siellä sitten onkin. Ja. Täällä on sitten kannen tiiviset stepoja. Jottei tuo tekeminen niin kuin lopu, niin tuommoinenkin tarvitsisi siitä. No huomenna olisi tarkoitus, no perkele sadetta, on luvannut kyllä huomisen, niin hakkee paukekuorma takaisin kotiin jo. Skuuppi, Detroitti, pikkunuffi, turponuffi ja mamman kupota. Kun mä nyt kuitenkin sinne humppila pullinkiin, siis viikon päästä 29 päivää olen ilmoittautunut sinne, kaiken varalta kuitenkin. Niin pitäis noit uudet renkaat nuppiin vaihtaa, sivupellit tehdä, turposuojaus parantaa. Kierroksia moottorissa vähän pudottaa ja mitä muuta siinä oli, mutta ainakin on ilmoittauduttu, osallistuminen on silti epävarmaa, mutta nimi on listalla. Saapi nähdä, kuinka sä käy sitten, että. Tämmönen lyhyt pläjäys, huomenna tosiaan se kuormanhaku ja melkein varmaan se huominen päivä mennäänkin sitten hiukan ehkä, jotta ehtii touhuumaan. Mutta tästä jatketaan porttiin odotellaan sitten niitä
niitä tiivisteitä, O-renkaita sun muita tonne nostomäntään, nostolaitekannen O-renkaita YMS:ssä. Sitten pitäis tuo mäntäpumppu, tässä on mäntäpumppu, niin tuossa vauhtipyörä, eikö nokkaaksilta käyttövoima. Tuohon vaihtaa, tiivistää toi korjaussarja hilut. Mutta se on varmaan toi ensi viikko hyvinkin pitkälti ton nupin parissa. Että saa ne sivupellit, 2 mm sivupellit siihen ja turpasuojauksen ja moottorit, kun se kiertää se 3 tonnia rajaa, kun se kiertää sen 3-3-4, niin kierroksiin vähän pudottaa jotain muuta pikkuhipistelyä, jollei siinä sitten ilmene. Paukepäivillä oli kyllä hiukan jotain epäilystä, että siellä voi jotain olla, mutta enpä siellä tutkinut sitten sen paremmin. Tutki sitten, kun se on huomenis tai sunnuntai kotona, jos oikein paskakeli huomenna on, niin ei haita huomenna, mutta päivä se yksikin on tärkeä tuolla aikataulu, jos lauantai tarvitsisi olla kone kisakunnossa, jos sinne meinaa lähtiä. Niin. Mutta katsotaas, kuinka se nyt sitten taas käy minkäkin kanssa. Kiirusta pukkaa silleen. Ihan tolleen niin kuin puhtaasti harrasten mieleen sen nuffin kanssa. Ja tuolla taloremppatyömaallakin tarvitsisi ehtiä jossain vaiheessa vähän olemaan sun muuta. Niin, eiköhän tää tästä. Katsotaan taas mitä vaiheessa, missä tulee mitä videota. Et ehkä sitten huomenna jotain kuormausvideota tai jotain muuta, jos keli vaan suinkin sallii. Eipä siinä, pallaillaan ja katsotaan, mikä seuraava video on taas. Se on morjestaan.